Tämmönen pikku projekti tuli tuohon traileriprojektin päälle, saatiin vanha paatti. Tämä oli 600 € siis toi traileri, 20 Jonsson, mikä myytiin jo, ja sitten semmoinen tuulilasiveneprojekti, niin saatiin veneestä 80 ja Jonssonista 100 ja tämä oma valmista traileri jää sitten meille. Siinä on renkaat, ulkoleidat halki ja saatiin kärryn alumiinivanteet 50 pari. Nyt tässä nyt on vielä vähän projektia, että hiota nämä kaikki ja laittaa toi pilteemä ruostenestomaali ja sitten hiota vähän lisää ja sitten kärrymaalata ihan peltikattomaalilla. Tähän oli ideana siis tehdä isompi keulapenkki ja ehkä vähän tänne eteenpäinkin ja sitten tukea se tuonne lattiaan myöskin. Ajatuksena oli myös se, että eilen mietin, että vesivaneeri on kallista ja painavaa ja tuo keskipenkin etu- ja takapuut pitäisi vaihtaa kanssa. Päällinen on hyvässä kunnossa, mutta muuten tuo on aika raju. Siellä on kulma mehukatti tönkkiä sisällä, että jos tämä uppoaa, niin se ei uppoa kokonaan. Ehkä laitetaan vaan finfoamia tonne lattian alle ja penkkeen sisään, mitä ei tarvita. Niin. Mutta alumiinilevykin on yksi vaihtoehto. Että ehkä talven aikana voisi hitsata tähän tai hitsauttaa tähän ihan niin kuin tämmöisen isomman penkin tästä tänne, jolloin tästä saatais myöskin aika hyvin tuo jäykistettyä tätä. Tässä on nämä on siis tähän listat tähän veneeseen. Tässä on alun pitää kello 2, eli tässä on molemmin puolin menee puut. Mutta me laitetaan nämä vanerit sisäpuolelle ja jotkut pallokanta pultit tänne ulkopuolelle ja mutteri varmaan sitten sisäpuolelle tai toisten päin. Mutta nämä tuli tässä mukana. Tämä paatti itsessään maksoi 300 ja täällä on noin ihmeelliset chydeimit. Pikkuhiljaa rupeaa olemaan niin kuin kääntöä vaille valmis. Siinä on itse asiassa yksi paneeli ja tuolla on pari lisää. Ja ei ollut suoraa finfoamia ollenkaan tätä 50. Kaikki on pontottua. Tässä tuli pirun hyvä. Nyt jo pölyinen. Ja kuten huomata saattaa, niin vähän tylsää. Meillä on tommosia köysisimulaattoreita pari. Ja tämän molemmat liimasin puuliimalla nämä tapit. Ja ei heilu enää. Ja tän vielä kolvilla poltin ton tekstiin. Ja sitten puuöljyllä öljysin nytten tän. Ja tuo toinen saa varmaan jäädä tekemättä. Siellä on listat ja ei niin, toi dronekin pitäisi katsoa, toimiiko se softa vai ei. Mutta ei, mennään katsoa traileri vielä. Siinä on vanha vetopää ja nyt on tää pyörä kytketty tähän ja peltikattomaalilla maalattu. Ja tähän keskirullaan tehdään vesivaneerista pieni pala alle, niin se nousee. Sitten se olisi linjassa tämän kanssa. Ja näihin on vaihdettu akselit ja telasta otettu vaan noin. On uudet mutterit ja pultit, lukkomutterit ja pultit ja prikat näissä nyt. Ja uudet renkaat Motonetista vanteineen. Ja siellä on läpipultit vielä varmistamassa, mutta se on hitsattu koko matkalta ulkopuolelta kiinni. Sitten näissä on hapon kestävät pultit, koska vanhasta veneprojektista jäi yli, purettiin pois. Ja tää on ihan jäykkä säädettävä härdeli hördeli. Mutta meillä on tuo vene niin matala perästä, että veikkaan, että aika lähellä tuota kohtaa se on. Sitten vaan johtojen niputus, toi rasia liimata vesitiiviiksi ja johto kiinni ja sitä ei irroteta enää
koskaan niin kauan kuin tuo johto on tässä kiinni. Ja sitten sivuvalot, nuo telineet noille tai pellinpalat on tuo mun tallissa, siihen tulee ledit. Mutta nää rälläköitiin vanhat akselit irti ja teloista otettiin keskirullan akseli. Tuohon tuli kokonaan uusi. Hirveä kasa pulttia ja mutteri on käyty juoksemassa joka puolelta. Tähän onneksi löytyi tuolta romulaarista vielä hapon kestävät pultit ja mutterit. Tuo mutteri taitaa olla itse asiassa uusia, ruostumattomia pelkästään, mutta kaikkia näitä on juostu. Ja Hurrikaanissa ei ihan hirveästi valikoimaa ole, eikä Tokmannilla, niin Puuilosta löytyy joka ikistä melkein varmaan kokoa pulttia, kaiken maailman välikokoja, ja sieltä löytyy noita kölirullan telineitä ja kaikkea mahdollista traileriin ja pultteja. Eipä siinä, traileri rupeaa itsessään olemaan niin kuin pimpon päälle ja venekin rupeaa olemaan aika lähellä sitä kohtaa. Että mutta aina jos haluaa sopivan kokoisen pultin, niin se on pakko lähteä Lihalahteen Puuiloon. Että Puuilolle propsit siitä, että siellä on varmaan joka ikistä M8 tai M4, M12 ainakin varmaan 30 ja 35 ja 40. Ja tuossa Hurrikaanissa taisi kölirullan telineen pultti, niin se taisi hypätä 60 pultista 100 saman tien. Että ei ihan hirveästi vaihtoehtoja ole. Jossakin kohtaa pitää käyttää pikkasen ylisuuria sitten, mutta nyt olisi vene ja traileri täällä tallissa, samassa tallissa, ja vene on trailerin päällä. Eli ollaan aika hyvin voiton puolella. Lähdetään katsomaan, miten tästä nyt sitten lähdetään tekemään ja mitä ollaan huomattu tähän mennessä. Eli tästä otettiin tämä filmivaneri pois ja täällä on raakapuuta alla ja vissiin kyllästettyä, ja noin läpipultit ja mutterit on niin kuin tuossa rungossa kiinni, ja sitten nämä torksit on noissa raakapuissa kiinni. Ja tässä nyt on vähän se ongelma just, että miten me saataisiin tuettua nämä laidat, mutta samalla me ei välttämättä haluttaisi ihan hirveästi näitä penkkiviritelmiä, että mieluummin vaikka joku laatikko tähän olisi paljon fiksumpi. Toisaalta tietysti jos me tehtäisiin laatikko, mikä tulisi tähän asti ja ruuvattaisiin se kiinni, niin silloin se laita tukevoituu kyllä tuohon lattiaan. Tässä on ollut penkki ja siihen on laitettu messinkiset tai kupariset pultit ja mutterit. Kullertava väri tulee täältä osasta läpi ja osa näyttää messinki tai joltakin messinki bronssi. En minä tiedä mitä tähän on käytetty, mutta niin kuin saattaa huomata, niin nämä on kohta syöpynyt läpi. Täällä on kuparinastat tai niitit. Tästä on poistettu penkki. Ja nää rupeaa syöpymään aika hyvin. Eli täällä on just tämmösiä pikkusia juttuja, mitä pitäisi poistaa ja muokata. Tähän pitäisi saada jotkut alumiiniset pultit ja mutterit tai nastat tai jotkut. Etuvalot vaihettiin ihan tämmöisillä liittimillä toistaiseksi. Ei ihan hirveästi panosteta nyt tuohon sähköpuoleen. Se on pääasia, että takavalot toimii ja nyt pitäisi toimia etuvalotkin. Tämä on vähän tämä sisustan tekeminen tässä, niin kuin on kyllä oma työmaa. Ja just näitten akku tuosta katselin torista, olisi 80 amperituntinen akku saatavilla, niin se olisi aika kiva paneelilla ladata ja sitten ladata siitä sitten 12 voltista sähköperämoottoria myöskin, sen omaa akkua. Mutta näitten tekeminen on kyllä semmoinen, että eihän tämä laita nyt ihan hirveästi heilu. Eli se yksi vaihtoehto olisi vaan tosiaan tehdä se tuohon lattian kulmaa ja
siihen kulmaan vaikka laittaa nätti alumiinilista noin päin ja ruuvata sit sieltä kiinni lattiaa ja tohon pystyyn. Et se olisi kyllä ihan yksi vaihtoehto. Sen voisi tehdä ihan vaikka alumiinista. Ja sitten siihen riittäisi vaan se, että jos kehikko on alumiinia, niin olisi tämmöistä ohkaisempaa filmivaneria vaan niin kuin näköesteenä. Siinä on Finfoamia. Hinta on noussut taas. Mutta muuten traileri näyttää hyvältä ja täällä on sama juttu. Rupee kulumaan puhki. Mun mielestä muualla ei ollutkaan tämmösiä hupari härdeli hördeli virityksiä kun tässä missä on poistettu penkki. Tästä linjasta on poistettu penkki. Ja sit siihen on tehty 4 lisää reikää tota varten ja laitettu toi penkin kiinnike väärinpäin tohon pissiinkin tai jotakin, en tiedä. Eiku on joo. Todennäköisesti tosta kuuluisi noin 3, mitkä on tuossa alhaalla, niin kuuluisi olla tuossa laidassa kiinni ja noin 4 reikää sitten kuuluisi tulla sisäänpäin, mihin se penkki tulee kiinni. Mutta Finfoamia liimataan tuolla meriliimalla